jotakin uhamuja, ja on töihin ajelemassa ja -8, niin jättäköhän tietoa. -8 näyttää ja kirkas taivas ja pimmeetähän se on tällä tavalla. Se alkaa olla sitä aikaa, että on pimmeetä aamulla ja illalla. Mutta katsotaan mitä tähän videolle nyt tulloo sitten. Saatan kuvata jotain, jos julkaisee tämän puhes tullessakin. Mutta ollaanhan kuulolla. Joo, nythän sitä lähettiin kotiin. Ei oo sumua en. Komman näköisiä puita on tällä hetkellä. Kuura on tarttuna noihin puihin mukavasti. Siinä katsotaan minkälainen video tästä tuli, että julkaisenko tätä ollenkaan. Saattaahan se olla, että mä tullaan ulos siitä. En oo kahtonut sitä alakua, että mitenkä siinä oli se, että näkyykö sitä se mittari. Aamulla oli se -8 tosiaan. -8. Mitenkäs teillä on päivä, mä en, ootteko ollut töissä ja onko talavirenkaat vaihdettu monella? Täällä voi ruveta olemaan jäässä tie, kun -1 aika kosteena on tämän tien pinta, niin tämä voi kyllä olla tosiaan jäässä. Siellä on vähän ränsistynyt mökki. Parhaat päivänsä nähnyt oli tuo mökki. Mutta joo, eikä siinä palata uusilla videoilla. Niin ollaan kuulolla. Morjensta.